No niin, Sanna täällä terve. Nyt olisi mun vuoro alkaa valmistelemaan tätä ruokaa. Lounaaksi meillä olisi tagliatellea ja pestokastiketta. En ole ikinä edes semmoista tehnyt siis pestoa. Eli wow, vähän jännittää. Mulla on täällä kokkikaveri Rasmus. Siinä hyppelee. Mutta yritetään katsoa mitä tästä tulee. Eikö vain? Oi, anteeksi. Heippa taas! Moikka! Tänään on toinen päivä tätä meidän kasvisruokavaliohaastetta. Ja mulla menisi välillä usko loppua, mutta nyt on ihan hyvä kyllä neuvoa. Mutta koko päivän on ollut ihan järkyttävän nälkä. Joo, minun on pakko yhtyä tuohon, että nälkä on ollut kyllä koko päivän, koska ensinnäkin sitä eilistä ruokaa jäi niin vähän, että mulla taisi olla 2 lusikallista sitä vietnamilaista kasvisjuttua töihin ja sitten me otin pikkusen hernekeiton jämiä otin matkaan ja onneksi mulla oli siellä yksi semmonen, mikä se nyt on, energiapatukka, ravinnon korvauspatukka, semmonen proteiinipatukka, jota silloin tuo ravintoterapeutti suositteli, että ottaa varmuuden vuoksi sinne. Onneksi oli yksi semmonen ja sitten yksi omena vielä löytyi. Niin selvisin päivän läpi kyllä, joo. Joo. No miehän tein lounaaksi sitten tästä pastaa ja pestoa, josta otin kyllä vähän videotakin, mutta en tiedä onko taaskaan siitä mitään. Itse asiassa eilisillä videot ei ollut kuvattu automaattifokuksella ja sitten kun ne otettiin niin korkealta, niin Sanna ei varmaan nähnyt kunnolla sitä videota, minkä kuvasi. Joo. Niin se on erittäin epätarkka. Eli sitä tuskin voidaan käyttää ja luultavasti tänään sama juttu. Ai jaa, okei. No kumminkin, mutta no joo, Henkan mielestä se pesto oli loistavaa. Meille poikien kanssa se ei ihan maistunut. Okei, myönnän, en ole koskaan edes pestoa maistunut, en tiedä, että miltä se pitäisi maistua. Mutta no Roni tykkäsi nuorempi pojista, mutta kyllä aika pieneksi annokseksi jäi minun ja Rasmuksen ruuat. Ja kyllähän mekin sitten välipaloja tehtiin poikien kanssa koko päivän siihen asti, että ei sitten se keiton. Ja no se oli kyllä ihan syötävää. Vai oliko? No en tiedä. Ei se mikään suksee ollut, mutta kyllä sitä nyt nälkäänsä syö. Siis mie nyt olen ehkä näistä vähän eri mieltä molemmista, koska nimenomaan se pesto, jonka Sanna teki, se pestopasta, joka oli tuolla, me pikkusen maistoin sitä, kun Sanna meinasi, että se on niin pahaa, niin minusta se oli ehkä jopa niin hyvä, että sanottaisiko ravintolatasosta. Oi herra jumala. Ja se, että olen joskus syönyt Etelä-Ruotsissa tuommoisia niin pastapesto-ruokia, niin kyllä minun mielestä se maistui just siltä, miltä sen pitäisikin. Sen kuuluukin maistua. Aha, okay. Pesto on ehkä pikkusen lisää pippuria, niin se oli niinkö minun makuun täydellistä. Eli ei se minusta niin huonoa ollut kuin mitä ehkä Sanna ajatteli, mutta se oli luultavasti uusi maku. No niin oli. Ikinä ennen alkoi syönyt. Mutta niin se vaan teki kauppaansa. Me kuvittelin, että sitä olisi jäänyt ihan älyttömästi tuonne jääkaappiin. Ja me ajattelin, että vau, tämä olisi tosi hyvä leivän päälle, johon laittaa uuniin vähäksi aikaa. Ja kun se sulaisi, niin ai. Mutta se meni kyllä kaikki. Joo. Pieni paussi tässä. Ja nyt. No, eikö näe, että tuo peukalon kokoinen hämähäkki? Hyi. Yäk. No niin, tauolta takaisin. Onneksi Sannalla ei ole silmälasit päässä. Tai toisaalta olisi ollut varmaan kiva, jos Sannalla olisi ollut silmälasit päässä, koska siitä olisi tullut hyvä klippi tähän. Heikko tappon äisää nähänkin tosta minun nenäestä. Siis ihan tuossa juoksi koko lattian poikki juoksi tuohon, niin en tiedä kyllä videolla äsken, mutta seurasin pitkän matkan, että mikä tuolta möngerältä tulee. Mä sitten oli pakko sanoa, että hei nyt riittää, pikku paussi tähän. En ole kyllä nähnyt täällä ikinä noin iso. No, hyvä. Hyvin.
Vieroskeeseen. Kato se virkoa. Älä! Eikä. Joo. Hyi. Et tyynyllä enää. Hae paperia. Sankarini. Oh. Inhoannoit. Tänään on pakko muutenkaan kertoa tämäkin juttu. Mulla tuli yhtäkkiä mieleen, kun joskus 90-luvulla osallistuttiin semmoiseen Voittokotiin ohjelmaan ja sitten minä YouTubesta löysin muutaman vanhan Voittokotiin filmin. Tosin en niitä, missä me itse esiinnyttiin, mutta siellä tuli just kysymys, että mikä on ällöttävin ötökkä, vaihtoehdot, Kärpänen, Hämähäkki tai Hyttynen. No, minä veikkasin heti kyllä, että Hämähäkki. Mutta Hyttynen olisi saanut eniten pisteitä. En olisi tiennyt tuota. No niin, nyt taas takaisin minäkin tässä. Katsotaan mikä on seuraava. Varmaan jostakin löytyy käärme. Älä! Hyi! Älä viitti pelotella. Joo, mutta kaiken kaikkiaan taas toisaalta ihan kiva päivä. Mä oon ollut vapaalla poikien kanssa täällä, saanut aika paljon aikaiseksi. Ja sitten vanin tyttäreni tuli käymään kylässä lapseni kanssa ja sitten tarjottiin heillekin tätä ihanaa illallista. Niin yllätystävä pikkumurunen, hän tykkäsi ja söi kuule kauhean annoksen tätä soppaa. Niin. Siinä nähdään, että silloin kun oli mitään ennakkoluuloja, niin sittenhän se menee alas. Joo. Mulla kans hyvä päivä. Se on pakko sanoa, me lähestymme siinä Miracle Morning jutussa päivää 70. Tänä aamuna kävin taas aamukävelyllä niin kuin normaalisti ja kaikki vastaantulijat sanoo huomenta. Edistystä. Kyllä. Wow. Ja se, että kaikki sanoo huomenta, ne ei siis yrittänyt pakoon tai eivät hypännyt minnekään. Henkka alkaa olemaan tuttu näkyy sitten tuolla lenkkipolulla jo. Kyllä joo, nyt se vissiin niin kuin, en ole enää hyypiön näköinen. Tosin, tänään mulla ei ollut videokamera mukana, että en tiedä johtuiko siitä, että kaikki tohti sanoa huomenta tai jotain tämmöistä. Niin, jos ne luulee, että se salaa kuvaa kuin niitä. Joo, kyllä. Joo. Tulipa vielä työkaveri vastaan ja se kyselikin, että asuuko tässä jossakin lähettyvillä tai jotakin. Joo. Mutta muuten kaiken kaikkiaan itse asiassa ihan hyvä päivä mullakin takana. Nälkä on, jos sen Miracle Morningin aikana oli jatkuvasti älytön nälkä, niin kyllä se nälkä on nyt ainakin kaksinkertaistunut vähintään. Eli ja sen huomasin itse asiassa aamulla, kun varmaan ei tullut eilen oikeasti syötyä riittävästi proteiinia, niin kyllä oli tehot kaukana. Ei oikein jaksanut kävellä. Ja mullakin mennäisi loppua tänään, mutta sitten me syötiin välipalaksi rahkaa. Ja sen jälkeen sai taas vähän virtaa. Eli täytyy oikeasti huolehtia kyllä sitä protskuistakin jotenkin. Joo, niin pitää. Ja varsinkin nyt, kun syöpii pelkkää kasvisateria ja tämmöistä. Mutta huomiselle on mielenkiintoiset ruuat tulossa. Huomenna on taas minun puolella laittaa ruokaa. Paitsi lounaallahan me syö vissiin keittoa. Mutta ehkä pitää tehdä pestoa lisää, koska se oli kyllä niin hyvä, että sitä voisi tehdä aika isonkin annoksen, koska jos me jotain kasvisaterioita syödään, niin me oletan, että ainakin kerran viikkoon pitäisi syödä jotain italialaista pastaa tämmöistä, ja aika monesta löytyy pesto sitten niin siinä mukana. Plus, että minä tykkään sitä, aivan uskomattoman hyvää se pesto. Voitaisiin joskus tehdä punaista pestoakin. Totta kai, joo. No kumminkin, huomenna on sitten, proteiinit on nimittäin kunnossa. Tofu. Aha. Elikkä minä tulen tekemään, iltaruoksi tulee tosi makea setti, eli siinä on ensinnä olisi pitänyt olla nippupinaatteja, mutta en löytänyt Rovaniemeltä mistään kaupasta. En nyt ole joka ikistä kauppaa kiertänyt, mutta ei löytynyt nippupinaattia, vaan ne on kaikki niitä pinaatin lehtiä. Mä olisin halunnut semmoisia nippuja, ja se on niin alkuruoka. Nippupinaatit inkiväärikastikkeessa. Se olisi ollut se, nyt ne on vain pinaatit inkiväärikastikkeessa alkuruoksi. Sanna vesikielellä ja odottaa tätä. Se on kerran maistanut inkiväärikastiketta. Varsakaalin kanssa. Joo. Niin.
Se on aivan jumalaista se. Mutta siis inkivärikastiketta ja tosissaan sitä pinaattia. Ja sitten pääruuaksi tulee tofua mustapaputahna kastikkeessa. Ja se tulee olemaan kyllä... Mutta on pakko kertoa päivän paras juttu tyttärelle, niin kun kerrottiin tästä uudesta haasteesta, niin Jenna sitten ehdotti, että hei, ehkä tee sitä ranskalaista sipulikeittoa. Niin minä aloin arvaa. Tässä on myös kiva story. Ensimmäistä kertaa, kun olimme Jennan kanssa Henkalona kylässä Ruotsissa ja Heikka päätti räväyttää, että nyt mietin kunnon sunnuntai-aterian. Ja heräs aamulla 6 keittämään sipulia. Niin siis tässä oli semmoinen juttu, että minä halusin tehdä lounaalle hyvän ruuan ennen kuin Sanna ja Jenna lähtee kotiin. Ja minä mietin, mulla oli 2 vaihtoehtoa. Joko se minun kiinalainen bravuri kanavokki, joka on tosi hyvä, tai minun mielestä toinen äärettömän hyvä ranskalainen sipulikeitto, siis kunnolla tehtynä, eli tunteja hellän ääressä. Tosissaan aamulla heräsin ja väänsin siinä 1,5 kiloa sipulia, vai oliko 2 kiloa sipulia, ja kuorin ja pilkoin ja ruskistin ja sitten aloin hauduttelemaan siinä, että lounaaksi tulisi semmoinen hyvä ruoka. No niin, sitten kun alettiin syömään, niin joo, me maistettiin eka lusikallista, vau, tämähän on tosi hyvää. Mutta sitten kun puolen väliin lautasta oltiin syöty, niin sitten että tiedätkö, vaikka tämä on kyllä hyvä, mutta tiedätkö, mihin en pysty syömään tätä enempää, että mulla meni mahaan nyt vähän kipiäksi. Ja syökö Jenna loppuun sitä? Jenna söi loppuun sen ja mie ja Robin syötiin vissiin 3-4 lautallista. Että anteeksi, saisinko mennä vähäksi aikaa makkoilemaan, ja siinä vaiheessa, kun ennen kuin mä olin lopettanut, niin minun piti käydä jo oksentamassa. Sitten Henkka oli suunnittanut semmoisen luulea sightseeingin, että käydään ajelulla, että se näyttäisi vähän luulealta, mutta minä makasin sitten sängyn pohjassa ja oksentelin koko sen iltapäivän. Niin sen jälkeen emme ole sitten syöneet tätä kuuluisaa ranskalaista sipulikeittoa, mutta voihan se olla, olisiko mulla ollut joku mahatauti ollut siinä sitten, en tiedä. No, vaikka sitten vaan meni niin sekaisin maha, kun ei ole koskaan syönyt. No se voi olla, mehän voidaan kokeilla sitä joku hyvä lauantai-aamu. Niin. Tai sunnuntai-aamu, niin kerkeät sitten vielä maanantaina töihin. Mutta niin kokonaisuudessaan niin mä olen itse asiassa yllättävän innostunut tästä hommasta, koska mulla tulee koko ajan mieleen niitä vanhoja reseptejä, mitä olen tehnyt, että hei, nyt minä teen sen, nyt minä pääsen tekemään sen ruoan ja nyt minä saan tehdä sen. Esimerkiksi mikä tulee koko ajan on intialainen vihanneskeitto. Siis semmonen, jossa on käytännössä kookosmaitoon keitetään vihanneksia. Ja sitten siihen tulee mausteita sillä lailla, että suupalla. Eikö? Siis yksikään näistä minun ruuista ei ole semmoinen, että se polttaa suun ja saa kuttua palokunta tänne paikan päälle, vaan siis semmoinen, että joka oikeasti täyttää sen suun ja että siinä on makua ja siinä on kaikkea. Ja nyt tulee jo se vaikeus, että minun pitää miettiä, että hetkinen, mulla ei ole kuin puolet päivistä, eli 15 päivää. Mulla ei ole 3 käyttänyt. Mitäs ihmettä, miten niillä on lopulla 12. Että siis 3 ruokalajin illallinen, niin pitää siirtyä 7 ruokalajin illalliseen, että tästä saa toimia. Ei apua. No ei se tässä liioittele. Mutta joo, siis kyllä nyt alkaa olla pikkuhiljaa jo pieni pläni päässä, että mitkä kaikki ruuat pitää saada tehtyä. Ja itse asiassa vähän on semmoinen, mulla teki pikkusen vaikeutta pysyä poissa hellän äärestä. No joo, enkä tuli töistä ja minä olin kokkailemassa, niin siinä se pyöri ja pyöri, mutta ei, sitä on mun juttu. Me ei voi olla poista. Alas minä seuraa tätä ohjetta. Ja sitten minä luin jatkuvasti, joka ikinen kerta minä luin väärää ohjetta sieltä. Ja no niin, nyt meidän pitää laittaa ne. Ei niitä tule tähän.
Miten niin? Tässä lukee. Väärä ohje. Ai taasko? No joo. Mutta joo, siis oli ihan oikeasti oli semmoinen, ja sitten ei, varsinkin eilinen, niin se, sitä on ehkä vähän vaikea selittää, että miten voi itse tuntua olla kadoksissa ruoanlaitosta, mutta eilen kun me sain sen paistetun kurkun chilin kanssa tehtyä, ja sitten kun siinä tulikin just se efekti, että oho, siis se pieni määrä chiliä, mitä me käytettiin, se ei polttanutkaan kaikkien suuta. Me oltaisiin voitu laittaa siihen sen 4 kappaletta chilejä ilman, että se olisi polttanut, koska se oli niin tasapainoinen se ruoka. Ja siis semmoinen, niin siinä tuli just semmoinen, että hei, että ehkä minä kuitenkin osaan tämän homman. Ja totta kai ensimmäinen seuraava parannusidea oli se, että meidän täytyy ostaa parempi wokkipannu. Joo, totta kai. Sehän on ensimmäinen. Joo, ja siis kaiken kaikkiaan tämä oli mun mielestä oikeasti loistava idea. Oli aivan mahtavaa nytkin porukalla tuossa syödä taas kynttilän valossa ja ei mitään kiirettä kellään mihinkään. Ja wow, ehkäpä tästäkin tehdään taas traditio, vaikkakin ei loppuelämään mitään kasviksia, mutta se, että hei, panostetaan siihen iltaruokaan. Joo, ja ei sen tarvitse aina kunnosta olla, mutta että katsotaan eri reseptejä. No just tämä. Siis miksi ihmeessä pitää joka ilta syödä samaa ruokaa, kun meillä on tuolla siis, meillä on valtavasti kirjoja. Joita minä en ole ikinä katsonut. Siellä on älyttömästi mielettömän hyviä reseptejä. Minä veikkaan, että niin mulla on monta tuommoista 365 eri reseptiä kirjaa. Ilmeisesti se on joku kirjasarja. Siinä on 4-5 vuodeksi joka päivälle eri ruoka. Sitten siellä on nuo minun kiinalaiset wokit ja kreikkalaiset ja kaikki muut kirjat. Niin minä epäilen, että jos me alettaisiin yksitellen tekemään joka päivä yksi resepti tuolta, no meillä menisi 10 vuotta, että me ollaan käyty kaikki läpi. Ja todennäköisesti kovin montaa kertaa ei tule täysin sama materia sieltä vastaan. Joo, mutta kyllä mekin joskus niitä perinneruokiakin haluaa. On siellä perinneruokiakin noissa kirjoissa, mutta se pointti on just se, että miksi aina tehdä samaa, että me voidaan suunnitella se. Sitten meillä on nyt vihko, johon kirjoitetaan, että mikä päivä on sitten, ja voipi kirjoittaa sinne, että mitä ollaan syöty. Ja minä kirjoitan ainakin sinne aina sen, että okei, nyt sunnuntaina niin tehdään alkuruoaksi tämän ja tämän, mikä keittokirja, mikä sivu. Ja sitten kun kirjoittaa kaikki ainekset, mitä siinä pitää olla. No seuraavan kerran, kun on lähdössä kauppaan, niin tarvitse kaupassa tuo kirja ja katsoa 3-4 seuraavaa päivää. Että minäkin kirjoitin ne tänään. Mie näin. Mutta sitten vielä pakko sanoa, että meidän pojatkin sillä lailla innostuneet ja eka kertaa huomasi nuo kirjat, niin Rasmus tunnisti Gordon Ramsayn. Hei, eikös tuo ole siis se mies, jota me ollaan katsottu monesti televisiossa? Joo, niin teki, joo. Ja siis kyllä tästä on hyvä tulla. Ja sitten just se, että kun kaikki on tavallaan etukäteen suunniteltua, sitten olet töistä, ei tarvitse alkaa miettimään sitä, että no mitä ruokaa nyt laitetaan ja tällä lailla. Moni voi tehdä sitä jo ihan luonnostaan, mutta me ei olla sitä kovin paljon tehty. Siis yritetty monta kertaa, mutta siitä ei ole saatu semmoista pitävää traditiota, pitävää tapaa, että joka kerta oltaisiin suunniteltu se. Plus sitten se, että tuo on kuitenkin niin mukavaa, kun kaikki istuu pöydän ääressä ja porukka ei poukkoile siitä mihinkään. Ja sitten se, niin mikä oli siinä, miksi ranskalaiset lapset syövät ihan kaikkea. Siinä kerrottiin se, että kuinka tärkeää se on, että se on niin semmoinen yhteinen hetki. Ja kyllä se nyt siis jo 2 päivän jälkeen näkyy, tuntuu kivalta. Ja sitten se, että siinä tulee jotenkin semmoinen yhteinen ehkä arvostus sitä ruokahetkeä kohtaan. Että kun sitä tekee sen jutun, ei se automaattisesti muutu semmoiseksi hienoksi hetkeksi tai muuksi, mutta siis sillä lailla tulee kyllä. Joo, plus sitten se, että ainakin, no tänään mulla oli vapaa-päivä, mutta eilen me otin niin paljon, että ihanaa pääsee kotiin ja just syömään sitten sitä sun tekemää ruokaa. Ja huomenna tulee hyvää ruokaa. No niin. Mutta ties, taas alkaa tuntua kivalta vaan viettää kotona, tiedätkö aika. Joo. Että ei niinku huvittaisi lähteä yhtään mihinkään. Ja eikö se ole se
sitten viihtyy kotona. On, ja huomautetaan tähän väliin, meillä on edelleen keskenremppa tuossa meidän makkarissa, eli meillä on yksi huone poissa käytöstä. Joka tekee tästä vähän ahtaan, mutta tänään eikö mulla lähdettynä edes sekään nimittäin. No hyvä. Muutama juttu vielä tähän pälä juttua näin. Toivottavasti jaksatte katsoa, mutta meillä on lähtenyt täältä muuten tavaraa. Kyllä, tai huomenna vielä, kun saadaan vielä iso läjä menemään sille mun tyttärelle, niin täällä ei kohta enää ole juuri mitään. Kerron minun liinavaatteesta. Joo, siis Sanna oli käynyt rankalla kädellä, ja kun me sanon rankalla kädellä, niin se oli käynyt todellakin rankalla kädellä. Meidän liinavaatteet läpi. Meillä on meidän parisänkyyn niin 3 settiä liinavaatteita jäljellä. Aikaisemmin niitä oli varmaan 20. Joista ikinä juuri pitää mitään muuta mietitty kuin juuri niitä, mitkä jätin. Plus sitten on muutama uusi hankinta. Niin, no muutama uusi joo. Ja sitten on niin pojille on muutamat omat niin liinavaatesetit ja tällä lailla, mutta siis se mihin ennen meni yksi täysmittainen vaatekaappi, niin ne mahtuu nyt alle puoleen siitä. Kaikki. Niin täällä alkaa olla kohta säilytystilaakin ihan bueno määrät. Joo, se on ollut kyllä kiva huomata ja mitähän muuta. Se minun on pakko sanoa, minä lähden nimittäin maanantaina, minun päivätöistä lähden koulutukseen Helsinkiin. Olen siellä maanantai-aamusta torstai-iltaan hotellissa. Aamupalapöydässä on varmaan sitten pekonia, lihapullia, nakkia, kaikki maailman leikkeleet ja tämmöiset. Ja Henkka syö kaurapuuroa ja porkkanaa. Pikkusen siellä tulee olemaan nimittäin tahdonvoima koetuksella. Joo, mutta minä menen sitten taas sitä seuraavana viikolla Helsinkiin kanssa pyörissä. Joo, ja sitten me mennään vielä juhlimaan hääpäivää. Joo, kato. No sehän taisi tulla eilenkin mainittua. Joo. No ei siinä mitään, kumminkin tämmöistä hommaa on mennyt. Mie ootan innolla sitä, että me pääsen huomista iltaruokaa kokkaamaan. Siis sitä minä odotan. Joo, ja pakko sanoa, maha on ollut tänään vähän outo. Tai sanotaanko semmoinen tyhjennys käynyt. Ainakin mulla. No mulla nyt ei semmosia ongelmia ole ollut, mutta yksi asia on pakko sanoa. Siis Herra Jumala, mulla on tippunut paino. Se ei välttämättä näy kamerassa, mutta vaatteissa se näkyy, koska nämä housut, jotka mulla on nyt jalassa, niin nämä mie sain sen Miracle Morningin toisella viikolla ensimmäistä kertaa jalkaan. Ja nyt tässä pystyy niin helposti ottamaan kädellä kiinni reisistä ja puristamaan semmoisen. Siis ne on lökäpöksyt, että kohta hävettää mennä liikkua näissä housuissa, koska pitäisi ostaa pari kokoa pienemmät housut, että kehtaa liikkua jossakin. Mikä tietenkin on aivan loistava tilanne, ei siinä mitään, mutta nyt alkaa yhtäkkiä, koska mä olin ihan varma, että edellisten viikkojen nuo 2 viimeistä viikkoa, puolitoista viimeistä viikkoa, kun oli kiirettä, ei kerinyt syömään kunnolla, että se alkaisi näkymään niin toiseen suuntaan, että paino lähtisi noussuun. Ja tänä aamuna, kun kävin vaala, niin kas kummaa, eipä se ollutkaan. Ei se ollut nopeasti tippunut, mutta mulla oli edelleen siinä kilo per 10 päivää tahissa. Ja nyt vähän tuntuu, että tämän kasvisruokavalion jälkeen niin se saattaa romahtaa entistä nopeampaa tuo paino. Mutta hei, kaiken kaikkiaan ollut kivaa. Kuitenkin taas on joku semmoinen, että sitä odottaa sinne. Huomenna aamulla on helppo lähteä lenkille taas, kun odottaa iltaa, että pääsee kokkailemaan ja muuta. Mutta näistä videoista minun on pakko kertoa yksi juttu. Mulla on ollut näitä älytön ikävä, että me tehdään näitä. Mulla on ollut ikävä sitä, että meillä on oikein päässyt tekemään näitä videoita. Me ollaan elokuun aikana silloin tällöin otettu videoita. Mä olen aika monesti ottanut itteni takia videoita aamulenkillä ja meillä on tuosta remontista on jonkun verran videoita ja vähän semmoista,
Mutta nyt sitten kun aloitettiin tämä, että aletaan joka päivä taas ottamaan videoita, niin mulla tuli semmoinen tunne, että minä en halua enää editoida niitä vanhoja videoita. Minä voi joskus ottaa sieltä pieniä pätkiä joihinkin meidän videoihin tulevaisuudessa, mutta nyt me ollaan keskittymään näihin, koska on paljon mukavampi tehdä tätä niin tasaiseen tahtiin joka päivä, kuin se, että kerran viikkoon tai tällä lailla. Ja se antaa mulle ainakin älyttömän rentoutumisen. Eli jos joku ihmettelee sitä, että hei, täällä oli aikaisemmin elokuultakin muutama video, ne on tarkoituksella otettu pois YouTube-kanavalta, niin haluan sinne vain näitä uusia videoita ja katsellaan sitten, että minkä verran näitä tulee. Mulle tästä alkaa tulemaan aika tärkeä tapa. Joo. Totta kai. Kunnioitan sitä ja itsekin tykkään näistä. Yes. Eli jatketaan. Jatketaan. Kiitoksia tästä. Nähdään huomenna. Katothan miltä maistuu tofu. Minä olen muuten ikinä syönyt tofua. Saatko se syödä sitä? Miksi en saisi? En tiedä. Mä ajattelin, en tullut ajatelleeksi, että mitähän se minä olen aika monelle allerginen, mutta en kai tofulle ole. Olen tofu jäätelöä syönyt. Onko se sitten sama? No on saman tyylistä, siis se pitäisi olla. Okay. Ei, siis papu, tai siis mistä se tehdään? Se tehdään papuista. Okei, kyllä niin. Papuihin voi syödä. Nyt tuli muuten semmoinen, että hetkinen, mistä se tehdään? Soijapavuista. Okei, no sitten. Oliko näin? Tarkistetaan, niin. Kerrotaan huomenna, mistä se tulee. Hauskaa viikonlopun alkua teille. Jos minua ei näe huomenna video, niin sitten ambulansilla lähtenyt sairaan. Okei. Näinkin voi Pientä mustaa huumoria. No niin, moikka. Yes, moi.